sanoilta näin sovisi. No hiljattain on tullut tämän nuoren pojan elämä. Son sanoilla näin sorretuksi. Kun isä vanha valjasti sen hilipakkaa hevosen ja antoi mulle onnenohjat käteen. No käski mennä maailman valmioille teille. Ne kaikki haihtuu. No totta jumalauta minä ajelen ja laulan vaan ennen kuin se tulee tämä syksy. Kun kaikkihan ne metsän pavuneulaputkot mun mieltäni ne vaan hiilostanut. Meille ei sovi juonitella. Minä romaaneille roikaan. Minun omani vaan ole, kun omakseni sitä minä luulin. No miljoonanpa markkoja minä maksaisin, jos sen entisen minun elämäni saa. Nosta. Paljon näitä vaan penkkiriskiä miehiä ja minä olen yksin se vaan. No arvat vaan pojat, jotka kahden vaan kesken näillä veitellä vaan terävillä lyövää. Juokse sinä perhotamma kiivamalaisesti, kun se Poutalan oli siellälainen matka. No siellähän se ottavat vanha minun isäni, kun pojat joutuu vipurin saaliin.
No mitäshän sä hyvä isä harmaa ja päinen te suretteko päiviäni? Jos saa lyödä sekä monottaa, turha itkeä on muille huolia, vaan vanki se lepää tällä puoliaan. Oman paikkani myös itse taistelin, otin turpi asfalttia maistelin, mutta joka lyönnin annoin takaisin ja ojaa pitkin puita lakaisin. Henkipä kujaöinen varjo voi, täällä arvo ei ole lassa, nyrkin säännöt sanella, se on henkipatto. Kujaöinen varjo vai. Viipurista hevonen on ostettuna. No reppoja juutellessa ja muistelessa mennyttä. No silloinhan tämä kotilasta mukavalta tuntuu, kun käskivät minun maailmalle mennä. Käski ajella minun ne laulella, sinun ne rennosti minun esiintyä. Ele sellaisen talon kun pihalle, missä sydämeni oli värähdellyt. Minä hienosti hiukseni laitoin, nenäliinani taskunkin taitoin. Kaikki sanoi mulle, etten Suomessa voittojansa onnetarnoin vaan ei jaa. Mä vain hymyilin ja päätin yrittää, et jotakin mun käteen jää. No päätin tehdä aloitteen, kun näen sut vaan. Käden ongen langasta jo pään mä saan. Sua pyysin tansseihin, sä vastasit kenties. No miten on, ylpeä mies? Yeah. Mene. Ilon kipinä, se pisti tanssikenkään. No kummaa vipinä, sain sulta pientä toivoa mulle.